Game Fever on podcast, jossa kaksi oman elämänsä pelimiestä tai nörttiä, jokainen päättäköön sen itse, käy läpi omia kokemuksia, näkemyksiä, historiaa ja raakoja sekä rehellisiä mielipiteitä pelaamisesta, peleistä ja niihin liitännäisistä asioista. Tuo päälle tuosta lähti nyt ruksuttamaan. Se on punainen ja kello käynnissä, se on silloin päällä. Kyllä, eli tervetuloa kaikille kuuntelemaan taas Game Feverin uusinta kautta. Hei! Kausi numero 3 ja kuten tapaan kuuluu, niin täällä on taas äänessä vaihteeksi heleääniset Marko Make Sykkö ja Akke Rysä Akseli Tasa. Hei. Ja meillä on täälläkin myös studioyleisö tänään. Kiva, kun on päässyt ihmisiä paikalle näin aurinkoisena sunnuntai-päivänä. Joo, juuri näin. Se on kiva aloittaa kaudet silleen, että meillä on taas live-yleisö mestoilla, mutta katsotaan kauanko ne kestää tällä kertaa kyydissä. Aiheita tänään. Mielenkiintoisella keisillä lähdetään liikkeelle, nimittäin jätkälle pommitellaan 5 kappaletta bullet-kysymyksiä, eli nopeeseen tahtiin kysymys, nopeeseen tahtiin vastaus. Ei, tää on uusi ohjelmaosio. Tämä on uusi ohjelmaosio, kyllä. Yes. Ja sitten ehkä ajankohtaisia uutisia, on se sitten menneiltä viikoilta tai mahdollisesti tulossa. Ne on äänittäessä ajankohtaisia. Ne ei välttämättä enää silloin, kun tää tulee ulos, niin on ajankohtaisia, mutta me voidaan silti niistä vähän teidän kanssa jauhaa ja puhua. Juuri tätä mä olin hakemassa. Mä katselen tässä justiinsa, että mulla on notesit kauteen 3 jaksoon 2 täällä auki. Okei, onneksi et aloittanut, koska se olisi mennyt ihan päin helvettiin. Avataan oikeat notesit. No hei, näiden lisäksi meillä on vielä sitten aiheina semmonen asia, mikä tappaa pelaamisen hauskuuden. Ja siihen löytyy jotakin juttuja tietysti meiltä molemmilta, ehkä omaa näkemystä enempi. Saattaa olla myös mun kirjoissa jotain yleistäkin näkemystä. Kyllä. Yksinkertaisesti naiset. Mitä? Ja sitten kääritään tämä osio sitten pakettiin tuossa lopussa vuoden 2024 kannattavimman peliostoksen kanssa. Kyllä. Me aletaan tuomaan teille vähän kaikennäköisiä näkemyksiä siitä, mihin kannattaa rahat investoida. Lähdetkö sinä liikkeelle vai lähdetkö minä? Sun piti heittää mulle kuule bullet-kyssärit, niin anna tulla. Noniin, sä olet valmis. Joo. Noniin. I was born ready. Eli lyhyt kysymys, tai siis vähän pidempi kysymys, mutta ikään kuin nopealla reagoinnilla ja tämmöinen lyhyempi vastaus olisi niin kuin suotava. Mutta jos se kysymys tai vastaus vaatii semmoista jotain pientä backgroundia, niin anna tulla. Kyllä meillä tässä aikaa on. Numero 1. Ootko valmis? Anna tulla. Ensimmäinen peli, mitä ikinä pelasit ja kokemus siitä lyhyesti. Se oli jonkinnäköinen strategiapeli. Jonkinnäköinen eli ihan muista. Ei mitään muistikuvaa. Muista, että siinä liikuteltiin joukkoja ja hahmoja, mutta semmoinen, mistä mä oikeasti muistan, niin se on todennäköisesti ollut IL-2 Turbovikki. Tai joku vastaavanlainen lentopeli. Ei välttämättä IL-2, mutta... No lyhyt kokemus lentopelistä, mitä muistat. Vitun siisti. Miksi? Koska lentopelit on jees. Ne on hauskoja, ne on mielenkiintoisia. No sano tosi lyhyitä vastauksia. Sä halusit lyhyitä vastauksia. Mä itse asiassa sanon tonne 2024 kannattavia ostos pelirintamalla, niin ehkä vähän jotain lentopeleihin liitännä. Okei, no niin, mä aloitan odottaa sitä sitten. Kyllä. Numero 2, suosikkipeligenre ja miksi? Aikuisviihdepelit. Yleisö. Joo. Kyllä se räiskintäpelit on niinku valtaosin, koska ne on yksinkertaisia. Niitä on helppo ja kiva pelata kavereiden kanssa. Niin se voisi mennä sellaiseen niinku ehkä favorittiin, mutta sitten hauskin on ajopelit. Joo. Nopeasti sisään, nopeasti ulos. Just näin. Joo. Numero 3, mikä on kaikkien aikojen suosikkipeli ja miksi sillä on paikka sun sydämessä? Kaikkien aikojen suosikkipeli ja heti pitäisi heittää. Juu, kyllä. Crash Bandicoot, koska se on ikuisesti mun muistoissa. Suosikkipeli. Suosikkipeli. Ei semmonen, mitä ei enää tulla pelaa ikinä. Mennään Counter-Strike 2, koska mä tykkään niistä huutavista ranskalaisista ja venäläisistä siellä. Ja siis communityhän ei ole yhtään toksinen. Ei millään tavalla. Ei. Kaikki maailman mausteet ja jokainen valitsee suolan. Joo. Terveisin daddy. Numero 4. Mikä on sun mielestä tärkein aspekti hyvässä videopelissä? Ai jumaliste. Tärkein aspekti. Sun mielestä? Se, että se ei ole EA:n tekemä. Se, että se vittu toimii. Kauhean, kun tää tulee nyt taas jäljessä koko ajan. Okei, numero 5, viimeinen. Mikä tai mitkä tulevat pelit saa sut eniten innostumaan ja miksi? Tulevat pelit. GTA 6.
Why? Koska siitä on luvattu jotain niin maagista, plus sitten, että se palaa takas Vice City. Aivan. Totta mä ymmärrän. Mä tavallaan toivon, että me saatais päivitetty versio helikopteritehtävästä, RC-tehtävästä. Tähän voi melkein laittaa rahaa kiinni, koska se on tulossa. Tai vähintään jotain yhtä ärsyttävää. Okei, siinä oli 5 kappaletta bulletteja. Se oli ihan nopeita vastauksia ja todennäköisesti niin niistä joutuu tässä vielä joskus kärsimään. Juu, varmasti. Heti seuraavassa jaksossa mä oon tuossa uppoavassa laivassa. Niin ota vastaan näitä. Pahoittelut täytyy sanoa, mulla on vähän nyt äänen kanssa ollut tässä tukossa viimeisen viikon, niin joutuu tekemään duunia oikein, että pystyy niinku selvästi artikuloimaan tässä. Joo, siis me ollaan tässä, Make on tosiaan kuulijoille tiedoksi niin ollut pienessä tuossa viimeiset 2 viikkoa. Ja meikäläisellä on ollut sitten tämmönen ihan pieni nuhaflunssa päällä, niin naama on niin täys räkää, että hyvä, että ääni kulkee. Niin kyllä, ja erottuu ylipäätään silmät ja nenä tosta. Just näin. On semmonen pöyhetys päällä, ettei mitään järkeä. Silmäpusseissa pystyisi kantaa viikon appelsiinit himaan. All right. Mennäänkö ensimmäiseen varsinaiseen aiheosioon, nimittäin näihin ajankohtaisiin uutisiin. Niitä on meillä uutisiin. Joo. Me voitaisiin, sanoa, että ajankohtaisiin, mutta tällä hetkellä meidän uutiset on sellainen paluu muistoihin. Niinpä, totta. Tässä nyt ensimmäinen, mitä mä oon napannut itselleni ylös. Meillä on vaikka vähän vuorotelle. Ja ei oteta liikaa niitä tähän osioon, että päästään myös noihin oikeisiin asioihin. Mutta helmikuun lopulta, nyt siis eletään kuitenkin maaliskuun 10. päivä tällä hetkellä, niin helmikuun lopulla uutisoitu tämmöinen GameSense-laite, mikä päästää pelaajat haistamaan videopelejä. Ja Onko Steamin laite? Tässä ei lue semmoista. Siis GameSense on tämän nimi ja ei ole kyllä Steamissa. Steamille ei ole mitään tekemistä tämän kanssa, mutta puhuttiin sniffailusta, niin tässä sitten pääsee myös tekemään muullakin kuin käsikonsolilla, nimittäin PC:n, konsolien ja VR-laitteiden kanssa toimivaksi lupailtu masina kytketään kiinni joko siis HDMI-porttiin tai 3,5 millin äänilähtöön. Ja itse haju lähtee vaihdettavista kaseteista, jota tämä GameSense-laitos, niin siihen mahtuu 6 kappaletta tämmöisiä kasetteja. Ja laitteen mukana saapuu niin ikään 6 hajupatruunaa, ammuskelu, räjähdys, kilpa-ajo, myrsky, metsä sekä puhdas ilma. Ja tää puhdas ilma on tavallaan, sit kun sä lopettelet sun pelisessareet siinä, niin se ikään kuin puhdistaa sen ilman ja hajun sieltä huoneesta. Tai minä tiedän missä sinä nyt näitä pelailet, mutta lisää hajuja, niitä on tulossa. Urheiluareena, veri ja leikattu nurmikko lupallaan seuraavaksi tulevaisuudeksi. Ja Amazonissa tämmönen laite, niin 140 EG olisi hintaa tämmöisessä. Jätä kauppaan. Niin mäkin jättäisin, joo. En mä niinku, mä yritän vähän miettiä, kun mä tämän uutisen niin kuin näin ja luin läpi, niin miksi niin kuin tehdään tämmöinen? Koska nörteille täytyy saada jonkinnäköinen irle-aspekti, siis niin kuin elämä. Ja niille, jotka ei tiedä, mitä irle tarkoittaa, niin se on in real life, eli oikeassa elävässä elämässä. Ja se, että mä saisin Väität sä, että ne ei niinku leikkaisi myös nurmikkoa? Ei vittu leikkaa. Joku nörtti on nähnytkään nurmikon leikkuukonetta muuta kuin Lawnmower Simulatorissa. Niin jos mä oikeesti haluan siis nyt mä vasta vittu täysin, että sä heitit ton päivänvalokommentti tonne väliin. Sekin on ihan täysin totta. Mutta joo, siis jos mä haluan haistaa leikatun nurtsin, niin mä menen tonne lähifudiskentälle, tai sitten mä menen itse leikkaamaan sen nurtsin. Kyllä. Ja mitä muuta siellä oli? Siellä oli moottorirataa tai autourheilua ja sitten oli verta ja räjähdyksiä. Niin. No veri ja urheiluarena ne on tulossa, mutta tällä hetkellä mitä laite pitää sisällään, niin on siis vielä kerran ammuskelu, räjähdys, kilpoajo, myrsky, metsä ja puhdas ilma. 140 siitä, että sä haistat ihan tavallisia hajuja, mitä sä haistat tuon liikenteessä. Jos sä haluat moottoriradan tuoksun, niin mene motorin viereen istuu. Niin, kyllä. Ei maksa mitään. Sitten ammuskelu ja veri, ne nyt on tietysti vähän eri juttu, niihin mä en lähde antaa mitään vinkkejä, ettei kukaan saa mitään hyviä ajatuksia. mutta siis niin kuin kaikki yksinkertaisesti. Verihän on tosi rautapitosta, niin haistele rautaa. Joo, se on muuten paha jo se. Mutta siis mä oon vähän nyt sillä tavalla, että kyllä mä dumaan tämän laitteen, mutta mä en kuitenkaan haluaisi dumaa ennen kuin mä oon päässyt haistamaan niitä hajuja, koska onko ne niinku lähelläkään oikeeta.
tai aito. Niin, ja siis jos toi on tarkoitettu käytettäväksi niinku VR-lasien kanssa, niin tää nykyisen metan PC:n ja konsolin myös. No joo, kyllä, mutta pääsääntöisesti niin parhaan kokemuksen saat varmasti VR-lasien kanssa. Totta. Niin tässä oli, tästä on jo aikaa, tää oli mun mielestä joskus ennen vuoden vaihdetta tai siinä tietämillä, niin tää Oculus Questin, eli nykyisen MetaQuestin alkuperäinen kehittäjä, niin on kehittämässä tällaista lisävarustetta omiin VR-laseihin, että siinä on siis semmoiset teurastusnaulat tuossa otsalla. Ja sit kun sä kuolet jossain pelissä, niin se on game over, tiedätkö, silleen niin kuin once and for all. Ja IRL niinkö? Joo. Ja siinä kun tiedät, sä luki sitä juttua ja katsoi sitä jätkää, niin ehkä ihan hyvä, että se ei ole enää kehittämässä tuota Oculusta. Että hän saa kehittää niinku ihan ovinen. Toi on niinku aivan vitu hävitöntä. Ei, se on siis, käy hakee oikeasti kapseli mieluummin jostain nielassa se. Niin. Pääst vähän kivuttumaan. Kyllä. Tai parat sieltä alas. Niin. Ekasta kerroksesta. Joo. No ehkä pistetään nyt breikki tämmöisiin neuvoihin taas tässä vaiheessa. Joo, näin ei ole siis neuvoja. Joo. Otetaan takaisin tonne alkuun. Noniin, joo. Eli siis löytyi tämmönen uutinen. Hei jumakauta. Mutta siis okei, mä nyt kiteytän tämän siis Duman laitteen, en ymmärrä tätä ajatusta, mutta mieli tekisi tässäkin tapauksessa vähän sniffailla sama kuin Steam Deckiä, että tietää mistä puhutaan. Joo, siis tavallaan olisi kiva ei ottaa voi Dumaa, selvää. jos se tiedä. Niin, ja tavallaan olisi kiva ottaa selvää, että miten todenmukaisia ne niin kuin tiedät, se tuoksut niin, on. Tämä just. Vaikka versus Nurtsikon, kyllä. Nurmikon leikkuu niinku siis oikeassa elämässä ja sit sen laitteen kautta. Että onko niissä oikeasti mitään järkeä? Niin ja 140 hinta hei tollakin boksilla, niin en mä tiedä, kyllä mä keksin jotain muuta. Juu. Esimerkiksi vaikka niinku Skull and Bonesin Premium Edition 120 ja sit sulla jäisi 20 vielä lapaa siitä. Me himaas nyt. Ai mut hei. Sori, hei, se oli 110, eli 30 jäisi lapaa. Anteeksi. Sitten voit ostaa sille joku 30 DLC vielä johonkin Premium Passin tuohon Skull and Bonesiin vaikka tai jotain sellaista. Hohoja. Mennään eteenpäin. Kyllä. Seuraavana uutisena, niin mitäs me luvattiin, että me käydään läpi? No, BAFTA oli ainakin. Joo, BAFTA. Siitä mä en ole itse asiassa uutista ottanutkaan auki, mutta siis BAFTA, mikä helvetti tää nyt on? BAFTA Game Awards ehdokkaat julkistettiin tässä. Juuri näin. Ja ne on tulossa siis. Elikkä British, mikä se oli? En ole mukana tässä. Näin tehdään asiantuntevaa podcastia. Nopeasti katsotaan. Mutta se on siis Mutta siis suosittu peligaala tai tämmönen niin kuin juhla. Niin, tai se on British Academy of Film and Television Arts. Joo, okei. Niin just, että siellä on myös itse asiassa aivan. Elokuvia ja TV-sarjoja ja kaikkea tollaista. Mutta näköjään nykypäivänä niin on pelejäkin. On pelejäkin, joo. Ja tosissaan julkistettu nyt sitten ehdokkaat tässä. Ja itse tämä juhlahan pidetään nyt sitten 11. päivä huhtikuuta. Eli se on ajankohtaista tietoa myös tässä, kun hyvät kansalaiset siellä kuulette tämän pätkän, niin se on vielä tulossa, kun tää tulee ulos. Eiks niin? Kyllä se tulee. Joo, just näin. No mutta kärkeen nousi odotetusti Baldur's Gate 3, mikä siis vuoden peli. Siis karhun rakastelupeli. Niin, ja sitten tietysti suomalaisverta Alan Wake 2 myös, sille saatu hyvä kattaus. Mä voin tuossa katsoa nopeasti noin määrät vielä Baldur's Gatein suhteen, niin 10 ehdokkuutta, se on aika paljon. Sitten toisena tulee Marvelin Spider-Man 2, 9 ehdokkuutta. Kotimainen Alan Wake 2, 8 ehdokkuutta. Äijän rakastama The Legend of Zelda Tears of Kingdom ja Star Wars Jedi Survivor 6 ehdokkuudella. Oliko molemmilla 6 ehdokkuutta? Yes. Ja sitten täältä siis parhaan pelin pystistä näiden lisäksi, mitä tuossa huidoin ilman, niin täällä on joku Dave the Diver, en ole kuullutkaan, ja Super Mario Bros. Wonder vielä listalle hyppää messi. Mutta joo, 11. päivä huhtikuuta tulossa julki tää keissi, ja sitten katsotaan, että kuka vielä pystyt himppeen. Alan Wake. Se on tässä vaiheessa I called it. Se on Game of the Year BAFTalta. En usko kyllä. Kyllä mä jotenkin toi Baldur on semmonen, että se on kyllä aika kovalla sijoituksella. Kuitenkin 10 ehdokkuutta ylipäätään näille palkinnoille, niin se on niinku, se on paljon. Niin. Mutta sitten niinku jokaisessa palkintogaalassa niin joku peli vie aina kaikki paskat, mutta sitten kun se tärkein jää sieltä, eli Game of the Year, niin
Se riittää. Niin, Ei niillä niin. muilla ole Ja mitään. Spider-Man itse asiassa 2 vielä, niin se on kyllä aika kova vastus tuossa. No Sanotaan semmoinen niinku mutta kärkikolmikko, niin on aika niin. Mutta sitten vaikuttava. voiko joku tommonen supersankaripeli olla niinku oikeesti Game of the Year? Eikö se ollutkin? Eikö ykkönen ollut? Mä en tiedä, kun Muistaakseni oli. mä sain jonkun PS4 Pro-version mukana sen ensimmäisen Spider-Manin. Niin sä oot pelannut, etkä tiedä. En oo pelannut, kun se on edelleen muoveissa jossain laatikossa. Höpisen vähän aikaa. No mä tossa. höpisen. Mä katon nopeasti. Mitä sä, siitä Spider-Manista? Joo, siis Game of the Year Edition, joo. Otas mä katson ton vuoden tosta vielä nopeasti. 2017. No joo, no mutta tossa kun Marko googlaa tällä hetkellä, niin me pidetään ääntä. Mä oon opetellut jodlaamista, niin otetaan tästä tämmönen pieni break. Eihän tästä tuu nyt yhtään mitään. Noniin. Joo. Marvel Spider-Man Game of the Year Edition. Tää on siis erillinen peli, mikä on tehty tietenkin peliversio tosta, niin ainakin 2019. Nice. No mutta palataan tähän karhunrakastelupeliin, niin mä en jaksa uskoa, että se olisi kuitenkaan Game of the Year. Se on myynyt ehkä hyvin, mutta kyllä mä liputan kotimaista. No siis totta kai. Joutsen merkki ja avainlippu, niin kyllä se on Alan Onko se Wake tossa pelin kannessa? En mä tiedä, ei varmasti ole. mutta joo, mä oon siis ilman muuta mä oon niinku samassa veneessä. Himaan päin kaikki, mitä vaan saadaan. Ja mun on vaan jotenkin vaikein nähdä tässä sitä voittoa, mutta Telia mies ja Sami Järvi, hoitakaa homma himaa. kyllä kiitos. Oliko sulla uutisia vielä? On, mulla on itse asiassa vähän mietittiin, että mihin väliin me tätä otetaan, mutta otetaan nyt tähän. Selvä. Mä oon antanut tässä nyt muutamassa jaksossa vähän paskaa näille isoille firmoille, kun ne ei osaa vittu käyttäytyä. Ei sitten niinku millään tavalla. Nintendo Switch tosiaan 2, eli uuden käsikonsolin julkaisuhan huhuttiin nyt 24 loppuvuodelle. Kyllä. Ja nyt viimeisimpien tietojen mukaan helmikuun lopusta, niin ilmeisesti nyt näyttää siltä, että eipä tuukaan loppuvuodesta 24, vaan olisi valahtamassa toi uuden Switchin julkaisu tonne maalis-huhtikuulle 25. Mutta ei sen pidemmälle kuitenkaan. Ei. Ja yksinkertaisena syynä on se, että ruvetaan vätläämään skalpeeraajia vastaan. Eli Nintendo pyrki siihen, että konsoleita olisi tarpeeksi varastossa, jotta jengi ei jäisi ilman niitä. Ja vältyttäisiin sitten tältä saatanalliselta sekamelskalta, mikä tuossa Pleikkari Femman kanssa esimerkiksi oli, että konsolit oli todella vaikea saada, kun ne piti saada vitun nopea markkinoille. Ja skalpeeraajat osti ne 600 euroa ja myi 1200 eurolla veken, niin tätä kamppailua niin Nintendosta on tullut good guy. Kyllä. Siellä on jengi nyt Rivieralla Botskilla tästä johtuen, kun saanut vähän fyrkkaa takataskuun. Kyllä. Ja kyllä mä sanoisin, että noin yleisesti, niin vaikka Nintendolla on ollut nämä omat oikeuskeissit ja ne on ollut vähän kyseenalainen niin kuin firma joissain yksittäisissä asioissa, niin mun mielestä on ihan jees. Toinen itse asiassa, missä ne vähän lähti siitä niiden normaalista, me haastetaan kaikki vittu oikeuteen linjasta, oli Palworld. Joo. Se oli tää Pokemon-kopio. Niin Nintendolle annettiin palautetta Palworldista, että hei kattokaa, tämähän on ihan selkeä kopio, niin Nintendo vaan julkaisi statementin, että me tiedetään, me tutkitaan, vittu antakaa asian olla. Ei kiinnosta, ihan oikeasti, ei kiinnosta. Ja nyt ne on ottanut siis selkeästi tämän good guy-linjan tähän, koska he ajattelee kuluttajia. Joo. Ja se on asia, mikä pitäisi ottaa vähän muuallakin käyttöön. Niin, EA, Ubisofti, elä Aosta, niin ottakaa mallia isoveljestä. Teidän, en mä voi herra jumala sanoa mitä mä menisin sanoa, silmäisistä ystävistä voi ottaa mallia. Joo, ihan hyvä, sensuuri. Ja tietysti varmaan säkin liputat tämän päätöksen puolesta. Siis saat vähän saat enemmän aikaa itse pelailla tuolla ekalla versiolla. Se on just semmoinen ala-asti, se tyylinen, että tähtimerkki vai papukajamerkki ja 10 pistettä, jompikumpi. Papukaja. Molemmat. Ottakaa vittu Nintendosta mallia. Japskit osaa. Okei. Oliko tässä ajankohtaisesti? Kyllä se oli meidän puolesta oli tässä. Kiitos kaikille. Hei. Hypätään meidän varsinaiseen aiheeseen. Pikku breikin jälkeen. Yeah. Ready to go. Kyllä, jälleen kerran tervetuloa meidän messiin tossa, kun on nyt pikkasen saatu happea haukattua ja vettä juotua ja mekin räittyä täältä
taas 2 viikon limat kurkusta ulos, niin ääni kulkee. Oota. Noin, nyt se on sensuroitu. Ei ketään ällötä. Niin joo. Niin, mutta hei, siirrytään seuraavaan aiheeseen. Eli mulla olisi täällä tämmönen pikkukivaku, mikä tappaa pelaamisen hauskuuden. On tosi pieni. On. Todella Ja pieni. aina fantsu juttu. Eli lähdetään käymään tässä vähän keskenään nyt sitten läpi, että mikä tappaa. Niin, mun mielestä, jos tästä nyt lähden liikenteeseen, käykö sulle? Käy, ehdottomasti. Enää ei ole semmoista tietämättömyyden tunnetta tai eräänlaista yllätyksellisyyttä nykypäivänä. Kaikesta liikkuu tieto hirveätä vauhtia suuntaan jos toiseen, eikä enää koeta sellaisia, junnun vuosien. Sellaisia karkkikauppafiiliksiä. Niin, aitoa yllätyksen tunnetta, ilon riemua, kun sä löydät jonkun uuden pelin kaupan hyllyltä, mistä sä et ole kuullutkaan ennen mitään. Ja nykyään tietysti digipuolella on hemmetimoinen kirjasto pelejä, mutta sieltäkin ei sieltä vaan niinku tunnu löytyvän mitään, mikä kiinnostelisi. Mutta aletaankohan me päästä takaisin siihen jännityksen maailmaan nyt, kun E3 meni konkurssiin? En usko. Kyllä sitä niitä kaikenlaista tuutista pistetään ulos tietoa nykypäivänä. Nämä meidän lemppari, kaikki lemppari leaked. Joo, just. Ja varsinkin silleen, että sä vähän uskot, mitä siinä sanotaan, ja sitten se on aivan jotain muuta. Juuri näin. Silloin kun se oli, GameStop tai mitä näitä nyt oli, Anttilat silloin kun oli hyvinä kultavuosina, top 10. Menit sinne hyllylle ja katsoit, että jaha, tässä olisi tämmönen peli. Onpas siistin näköinen kansi, mitäs täällä takana, pari kuvaa, katot läpi siitä, jes. Näyttää hyvältä. Otetaan himppeä. Ja sit sä paat sen tulille ja se toimii. Tiedätkö? Niin, eikä tarvitse alkaa päivittää. Ei tarvitse päivittää, sulla on valmis paketti heti hyllyssä. Ei muuta kuin karkkikaupan kautta himppeä ja nice. Eli onko tässä nyt niinku se, että kun GameStop ja Anttila on molemmat konkurssissa, niin sen takia pelivalmistajat tekee niinku keskeeräisiä paskoja pelejä? Oi vitsi, sä oot kyllä hyvä. Sä saat heti koppia, mitä mä oon. Täydellinen. Joo. Mutta tietysti myös pelialan kehityksen pysähtyminen, eli ikään kuin samanlaisten pelien julkaisu toistuu. Se on iso ongelma, joka vaikuttaa ainakin mulla siihen, että kiinnostus lopahtaa. Pelien julkaisut myöhästyy useasti. Saanko mä tähän väliin keskeyttää? Voitko toistaa tuon äskeisen? Minkäs niistä? Et pelit on liian samanlaisia, pelit toistaa itse. Kyllä, ja sit sä oot remastereiden ja remakeien ja rebootien kannattaja. No mutta kun se on taas eri asia se. Joo, okei. Joo. Jos tuodaan niinku liikaa samanlaisia pelejä, mitkä on eri valmistajia, eri tittelit, eri pelejä kokonaan, mutta niissä on niinku samat jutut joka vuosi. Se on eri asia, jos on niinku kultainen klassikko, mistä tehdään uusi versio, ja sä pääset tavallaan niinku toteuttaa sen, vetää läpi uudestaan. Se on ihan täysin eri juttu. Ja peleistä myös tänä päivänä, niistä on tullut liian ennalta arvattavia tai helppoja. Sulla oli hyvä esimerkki tässä Skull and Bone räntissä, että tämä, oliko se laivan ohjaaminen vai tykkien ampuminen, niin se on jotenkin niinku liian helppoa, kun taas Sea of Thieves on niinku ihan... Se vaatii taitoa. Niin, se vaatii skillsia. Just näin, että sun täytyy oikeasti pelaa sitä peliä. Ja sit myös pelaajille kerrotaan liian selkeästi, että mitä tapahtuu seuraavaksi? Mitä sun pitää tehdä seuraavaksi? Okei, mulla on tässä tästä samasta itse asiassa kohta täällä, että mikä tappaa pelaamisen hauskuuden. Ja mulla on käytännössä ihan niinku päinvastainen. Joo, mutta mulla on vähän eri tavalla. Siis jos se on liian helppo, niin kyllä se vähän tappaa sitä hauskuutta. Mutta jos siitä tehdään vaikea silleen, että se tehtävä anto tai vinkki tai joku niin kuin... puzzle on niin kuin, että se ohjeistus, tehtävä anto on epäselvä tai paskasti kirjoitettu ja se on vaikea sen takia saada selville, niin se tappaa myös pelaamisen hauskuuden. Joo, totta kai. Et sen pitäisi olla niin kuin hyvin kirjoitettu. Tässä mä käytän hyvänä esimerkkinä Sea of Thievesia. Sulle annetaan käytännössä selkeät ohjeet, jos sä osaat lukea sitä oikein. Esimerkiksi aarteen perään, jonkun aarrereitin perään. Mutta siitä ei ole tehty liian helppoa. Se on vitun hyvin tehty. Siis ihan hyvin tehty. Okei. Mä saan tosta kyllä kiinni erittäin hyvin ja tietysti niin kuin, mutta suurin osa silti näistä peleistä, mitä nykypäivä tulee ulos, niin on se, että sulle kerrotaan tasan tarkkaan, mitä sä teet, milloin sun pitää missä vaiheessa. Se on niin liikaa ohjeita, sä et joudu käyttää sun päätä enää käytännössä ollenkaan niissä, että mistähän löytyy vaikka joku juttu tai mistähän löytyy joku hahmo, jolle mun pitää nyt mennä juttelemaan. Että tyyliin ennen sulle annettiin vittu ilmansuunta ja sä oot silleen, että lähdet tonne päin karttaa kävellen, niin ehkä se tulee vastaan jossain vaiheessa. En tiedä, tuleeko yöllä päivällä vai onko se niinku ilta-aikaa aamutunteena. Se oli otettava selvää. Joo, totta kai. Ja siis mun mielestä toi on
toi on niin kuin ihan ok, kun se toteutetaan noin. Mutta sitten just se, että mä laitoin tähän niin kuin itselleni ylös, että sit kun sä juokset niin kuin no okei, mä käytän esimerkkinä tätä Skaten tehtäväantoa, mitä sulla oli. Mistä mä itse asiassa sanoin, että se oli enemmän sulla luetun ymmärtämisestä kiinni. Niin, ei välttämättä. Ei välttämättä, mutta siis tällaisia on. Että se niinku tehtävän anto on niin saatanan epäselvä, että sä et oikeasti ymmärrä, että mitä sun pitäisi tehdä. Niin kyllähän se vaikeaksi menee. Kyllä. Et niinku paljon mieluummin, se saa olla vaikea, se tehtäväanto. Se pitää olla sen niinku ongelmanratkaisun tai pulman, mikä sun pitää selvittää. Niin se pitää olla oikeasti haastava, mutta ei haastava sen takia, että se on vittu huonosti suunniteltu tai paskasti kirjoitettu. Ei, se on. Mutta se ei saa myöskään olla se, että se niinku Skull and Bonesissa oli tää aarrejahti. Että sulla tulee semmonen niinku, hei täällä, kato, valopallo, täällä, tanko, tsekkaa, pane eetä. Siis joo, ja mä en tiedä, mä en tiedä, oliko siinä myös, kun sä sanoit niistä, anteeksi, tää on nyt vähän toistoa nyt näihin samoihin juttuihin, mitä olet käyty läpi jo, mutta sä sanoit, niitä tehtäviäkin oli silleen, että haet tosta nyt toi, seilaat 17 kilsaa tonne suuntaan, mitä siellä piti tehdä, upottaa joku laiva tai hakea jotain matskua. Tulla takaisin. Niin onko se silleen, että sulla on ne selkeät merkit siellä, että missä ne on? Niin, että sä et yhtään etsiä tavallaan. Ei sulla annetaan semmonen semmonen, tiedätkö, shroud of battle, elikkä se muuttuu se alue sellaiseksi, että se on jossain siellä alueella, mutta se alue on sitten, tiedätkö, semmoinen 2 kertaa se laivanlevyinen. Missäkään se on? Niin eli siis vittu bullshit. Joo, siis oikeasti todellakin bullshit. Ei siinä ole hauskaa. Ghost of Tsushima, mä en ole ihan varma, onko muissakin peleissä tämmönen, mutta siinä on hyvä esimerkki tämmöisestä. Sä voit vetää sen helpolla tavalla läpi, mutta sit sä pystyt myös switch off kaikki avustimet. Kartat kaikki. Mitään, tiedätkö, vänkyränuolia ei ole missään, että mihin suuntaan sun pitää mennä. Eikö sulla ole edes ilmansuuntia? No ilmansuunnat saattaa olla, joo. Ja tässä on tietysti vielä hauska se, että kun sä otat nämä kaikki avustukset pois, niin Ghost of Tsushima, sä et ole siis pelannut ikinä. Joo, siinä on niin kuin... Spoiler alert muuta kaikille. No ei nyt varsinaisesti, mutta sä aloitat niin kuin tehtävän. Sitten siinä on saatana semmoinen tuulenvire, joka näyttää sen suunnan koko sen matkalta, mihin sun pitää mennä. Ja silleen, että joo, keksin tän ihan itse, että se on tuolla päin. Sitten ne on kaikki silleen kaakkoon tai mihin ikinä sitten niin kuin näyttää se. Ja se on siis sama kuin sulla olisi, tiedätkö, GTAssa kartta, missä on semmoinen liila tai keltainen viiva siinä autotiellä silleen, että no, tonne mä nyt menen, niin se on siinä se tuulenvire kulkee siinä hevosen edessä silleen, puhaltaa niin kuin niin, se ei puhalla mihinkään muualla kuin siihen hevoseen. Mä en nyt muista, siis oliks AC:ssa tämmönen, en oo kattonut, en muista, voin olla väärässäkin, mutta mun mielestä ainakin Ghost of Tsushimassa oli silleen, että sä pystyt sulkemaan kaikki avustukset. Ja se on mun mielestä ihan hyvä vaihtoehto. Sulla on niinku vaihtoehto, sä voit vetää se easysti läpi. Niin kuin yleensäkin pelit, jos on vaikeustasoja, niin se on enemmänkin sitä, että haluat sä nauttia siitä tarinasta vai haluat sä nauttia siitä niin kuin, kokemuksesta. Sodankäynnistä kodissa esimerkiksi, miten haastetta haluat, miten paljon sitä pitää olla, miten sitä voi olla muuta, niin sä voit itse vaikuttaa siihen. Mutta se, että kaikin puolin niin tuntuu nykypäivänä, sanotaan viime vuosikymmenenkin pelit, niin on semmosia, että sulla on liikaa niinku juttuja, mitä niinku kerrotaan jo valmiiksi sillä tavalla, että sun ei täydy yhtään hiiffata, mitä tässä tapahtuu. Heitän vielä nopeana tähän, että junnunahan se oli tietysti tää, sä otitkin tässä Skatentasi jo esiin ja sen englannin kielen, niin kun pelasit junnun pelejä, sä et välttämättä ymmärtänyt englantia, missä kerrotaan, mitä sun pitää tehdä. Niin siinähän oli se tietynlainen suola koko jutussa, että tavallaan sä et ymmärtänyt, sä et tiennyt, mitä sun pitää tehdä. Ja sitten se onnistumisen ilon määrä, kun sä oikeasti pääsit niinku tehtävän läpi ja sä oot itse silleen hiffannut sen puhumatta englantia, ymmärtämättä englantia ollenkaan, niin sehän on se siisti juttu. Ja siitä pitäisi olla mun mielestä enemmän niin kuin nykypäivä peleissä. Saa puhua englantia, saa kertoa, että tuot löytyy toi tyyppi, käy etsiä se, ja sit sun annetaan niinku itse tehdä se duuni siinä tarkkaan. Joo, siis mä itse asiassa voisin sivuuttaa koko tämän asian, mistä sä tässä puhuit, ja hypätä yleisesti niinku siihen, että pitääkö pelifirmat sit meitä oikeasti niinku tyhminä? Vai onko tässä niinku semmoinen kaikki voittaa kulttuuri nyt ehkä niinku ottanut sit pikkasen valtaa, että kaikesta pitää tehdä niinku helppoa silleen, että jokainen kokee niitä 100% onnistumisen tunteita antamatta minkäännäköistä, tiedätkö, niinku efforttia se koko homma. Niin, siis tiedätkö, maailma muuttuu, nuoriso muuttuu, sukupolvet muuttuu. Vittu!
Tää on nyt oikeesti niinku semmonen, mistä voidaan käydä ihan oma räntti, mutta siis se, missä niinku ja se valtavirran lapsuus mukaan on mentävä, sen mä ymmärrän. Joo, kyllä, mutta siitä huolimatta sitten, että millaisia nuoria me kasvatetaan, tai maailma kasvattaa, jos sä saat kaiken ilman minkäännäköistä efforttia. Sepä se. Että kyllä niinku paluu vanha näiltä osin. Joutuu tehdä duunia sen eteen, että saa jotain. Joutuu tehdä duunia sen eteen, että sä vittu voitat jossain. Tai jos tulee hyvä jossain. Jossain, niin kuin esimerkiksi Toy Story 2, Buzz Lightyear to the Rescue. Meikälän ikinä päässyt läpi. Harvittaako se? Ei. Vähän. Niin. Zurg on voittanut, mutta niin. Minä en. Ei harvita sinänsä ihan hirveän paljon. Black toinen. Ikinä päässyt läpi. Mutta niinku, niistä on jäänyt hyvät muistot. On. Ja musta tuli ihan normaali ihminen. Ja parempi muisto olisi jäänyt, jos sä olisit sen Zurgin saanut hengiltä. Ei välttämättä. Ois, totta kai. Koska Mieti sitä ilon määrää oikeasti, kun sä tää olisit on päässyt karkkikauppa-fiilis mulle, koska mä oon vaan silleen, wow, mitäköhän siellä muuten voisi tapahtua. Totta. Eli sä et vieläkään tiedä. Ei. Lopputekstejä et ole nähnyt. Jännitys tiivistyy. Joo, no okei. Mä saan kiittää sitä. Joo, okei. Mulla on tässä vielä eriteltynä muutama kohta tähän hauskuuden kuoppaamiseen liittyen ja sitten tietysti vähän se, että mikä nostaisi mahdollisesti sitä meininkiä takaisin. No tässä nyt tietysti jotain juttuja on niinku ääneen heiteltykin jo, mutta pelit ja tekniikka on liian kallista. Sehän on varmasti myös sitä, että mikä tappaa vähän sitä hauskuutta. Ylipäätään pelaamista, jos pelit maksaa Skull and Bones 120 niinku kaikki ne karkkineen. Niin. Tai 17,99, kun otat sen sieltä Game Passin kautta. Niin, kaikki varusteet on vähän semmoista. Ei ne ohjaimetkaan tavallaan, kun se menee rikki se yksi ohjaaja, niin mitä se maksaa? Onko se 60? Ei, varmaan joo. Saattaa tämä ehkä uusi ohjaaja olla varmaan joku 90 arvo. Niin, että kyllä se pitää niinku lompakkoon rauttaa. No mutta sitä varten käy töissä. Sitä varten joo. Sitten tietysti omalla kohdalla niin täytyy myös tätä niinku omaa hyvinvointia kehittää, mikä tarkoittaa sitä, että vaikuttaa kaikki tietysti tähän pelaamiseen ja sen hauskuuteen. On muitakin asioita. Ihmiset alkaa ehkä suosia niin kuin enemmän oikean elämän kohtaamisia kuin taas siellä niin kuin luurien välityksellä. Sekin on ehkä semmoinen, mikä pikkuhiljaa on vähentynyt tässä. Ehkä tietysti korona-aikana saatiin niinku ihan uusi piikki tuohon niinku kuulokkeiden ja sitä kautta niinku välittyvään niinku kanssakäymiseen ihmisten kanssa. Mutta sitten edelleen on kuitenkin tämä, että kun omat ystävät asuu niinku siellä sun täällä. No tietysti paras ystävä nyt asuu naapurissa, mutta säkään et nyt ihan hirveän kaukana ole, mutta niinku näin yleisesti, niin koitapa tässä nyt yhtäkkiä päättää, että lähdet Poriin tai Lappeenrantaan. Niin. Tai puhumattakaan Soukasta. Niin, mutta siis sitä se on. Ja mä tiedän niinku koronan kautta varmasti tuli paljon hyviä juttuja, minkä takia sitten ollaan yhteyksissä enemmän niinku on Teamsit ja mitä kaikkea Zoomeja näitä nyt on. Niin, nyt me ollaan menossa siihen liian aikuiselämään. Niin ollaan selkeästi. Joo, just näin. Tästä tuli Discordi ja kännääminen viikonloppuna etänä. Niin. Pidetään peliaiheessa. Joo. Mutta just se, että tavallaan että sit se koronakin on tehnyt oman mausta siihen. Että sit tavallaan, että kun on jouduttu olemaan liikaa siellä, niin sitten jengi ehkä nyt alkaa heräillä siihen. Paskoja pelejä, niin minkä helvetti takia mä oon himas pelaamaan. Me mieluummin tekee jotain muuta. Se on just näin. Paljon mieluummin olisin tehnyt viikon jotain, tai 1,5-2 viikkoa jotain muuta kuin pelannut Skull and Bonesia, mutta niinku, pakotettiin se pakotettiin ja mä lupasin. Ja vittu minä pidän lupaukseni. Niin kyllä. Ja sitten on tää nykypäivän pelit, ne ei enää houkuttele tai ne ei ole haaste. Tästä nyt puhuttiinkin vähän sen ja en mä tiedä. Pelaamisen tarjottava alkaa vaan näistä syistä vähenemään entisestään, että ei. Niin kyllähän se mielenkiinto vähän häviää sit, kun sulla tulee sitä niinku liian itseään toistavaa. Jos on joka vuosi tommoista, niin ei se niinku. Niin, sit odottaa ainoastaan niitä isompia julkaisuja ja pelailee näitä vanhoja pelejä, mitä on. Juurikin. Et se on niinku. Kyllähän tossa nyt on muutamia uusia pelejä tullut hankittua tässä niinku viime aikoina, mutta niinku, kyllä niitä kokeilee, pelaa ja sit valtaosan pelaa kuitenkin niitä vanhoja hyviä pelejä. Kyllä, kuten minä ja sinä. Kyllä. Mulla on vielä, otetaan kuulijakommentti Turun suunnalta. Joo. Tähän näin liittyen siis, mikä tappaa pelaamisen hauskuuden. Mistä oli? Turusta. Elikkä Suomen reikä. Niin. Joo, kyllä. Joo. Ja sitten mulla on muutama kohta, että mikä saisi ehkä vähän hypeä
vielä nostamaan. Mutta joo, Turun suunnalta tulee tämmöinen teksti. Nykyään kaikki on niin hardcore. Meinaan sitä, että kaikki menee nykyään vaan metaperiaatteella. Eli parhailla setupeilla vaikeinta tasoa vasta. Jos teet jotain, mikä ei ole metaa, oot aina alta vastaaja. Tämä ei ole siis pelien vika, tämä johtuu ihmisistä ja tämä on pelaajien luoma kupla. Nyt tuli aika vaan viiltävä syvä analyysi tästä. Mutta sitä me kysyttiin. Turusta. Se on ihan täysin totta. Joo, mutta sitä se alkaa olemaan. Kyllä, kiitokset Turkuun. Mä ymmärrän kommentin, mikä tuo tulee, ja mä allekirjoitan siis ihan suoraan. Että on se ihmisestä kiinni kyllä ihan puhtaasti, että ei se ole pelintekijöiden syy. Metanhan luo pelaajat, kyllä. Ei pelintekijät. Kyllä. Pelintekijät vaan tietysti sit kannattelee tietysti sitä metaa. Niin, ja tämä on just se valtavirta, jonka mukana on mentävä. Kyllä, ja sitten muuttaa. Tietysti se nyt on hyvä, että pelikehittäjät, varsinkin Siegissä, niin siitä pelistä tulee vähän monipuolisempi sillä, että sulla on niinku yksi meta yhden kauden. Sitten tulee operaattorimuutokset, niinku pelkästään uusia operaattoreiden myötä, niin se meta muuttuu. Ja sitten sulta heikennetään todennäköisesti, jos jollain on niinku liian kova pick ja win reitti. Eli montako kertaa se on valittu ja montako kertaa sillä on niinku voitettu. Niin onhan se niinku mun mielestä hyvä, että sit pelintekijät puuttuu myös siihen metaan, että ne ohjailee sitä. Että sit se ei pysy siinä niinku yhdessä sellaisessa ylivoimaisessa, vaan siinä on niinku mahdollisuudet muuallakin. Et mun mielestä, olikohan tää Siegessä, tästä on niinku useampi siis seasonin aikaa, mutta Jäger ja niinku nämä operaattoreita, eli Jääkäri ja Ash oli sellaiset, jotka oli niinku metahahmoja. Ja niiden pick ja win reitti oli siis joku 150. Okei. Eli tiedätkö, kun chartti loppuu niin kuin 100, niin ne oli jossain siellä niin kuin ihan ulkoreunassa. Eli myös niillä kerroilla, kun todennäköisyydet oli niitä vastaan, niin ne on voittanut. Ne on valittu ja ne on voittanut. Et se oli niin kuin ihan hävytöntä se win pick reitti, mitä niillä oli. Ja niitä vähän heikennettiin. Ja pelistä tuli paljon tasapuolisempi. Meta muuttui. Kunnes sitten tuli taas joku, jolla oli vähän liian kova win pick reitti ja se muutettiin ja meta muuttui taas. Joo, mutta tämähän siis, näähän on niinku kaikissa peleissä, multiplayer-jutuissa on. Sitten on näitä, on kodit ja on baffat kaikki, missä jotkut aseet on ihan ylivoimaisia. Niin on. Sitten niitä niinku buffataan vaan ihan syystäkin. Juu. Ja ei kun nerfata. Niin nerfata. Just näin. Buffaaminen on, annetaan lisää boostia siihen. Eli vielä vähän prosentti korkeampi. Kyllä. Että sitähän tapahtuu, sitä on. Ja en tiedä, voiko siltä välttyykään välttämättä ihan. Että se on varmasti niin kuin, myös tästä niin kuin pelin kehittäjältä aika vaikea asia lähteä sillä tavalla. Kyllä varmasti jotain. Mä en tiedä, tekeekö ne jotain testauksia, niin kun ne pistää julkisiksi jotain weapon backkejä tai mitä näitä nyt on esimerkiksi. Kyllä nyt jotain testejä. Joo, onhan niillä varmasti niinku open beta tai test serverit, millä ne kokeilee niitä ja sitten ne muuttaa niitä sen saadun niinku palautteen perusteella. Mutta kun sä et kaikki voi osallistaa niille testiservuille, niin sitten lopulliset muutoksethan tulee sitten pidemmän seurantakaavan myötä. Kyllä. Ja se on mun mielestä ihan hyvä, että kaikkea ei hajoteta heti alkuunsa. No sitten ennen kuin otetaan vielä happia ja päästään viimeiseen aiheeseen, niin mulla on tuossa pelimeinikeihin takaisin pääsisi sitten tietysti silläkin tapaa, että kun mainitsin tuossa, että pelit ja tekniikka oli liian kallista, niin sun ei tarvitse tyhjentää sitä lompakkoa, nimittäin sä voit kierrättää lainaa pelejä entiseen tyyliin. Tietysti nykyään on aika paljon digijuttu, että sä et nyt välttämättä kaverille anna sun koko pleikkari tuossa noin viikoksi lainaa tai muuta, mutta tavallaan just se, että paljon on, niin kuin säkin sanoit, hyviä vanhoja pelejä, hyppää niihin messiin ja yrittää sieltä hauskuutta saada takaisin nostalgian muodossa esimerkiksi. Sitten voidaan kokeilla jotain ihan kokonaan uutta, hyppää suoraan toiseen genreen, mihin et ole ikinä astunutkaan varpaillasi. Se voi luoda jotain, avata uusia juttuja, kokemuksia. Lisää haastetta, tietysti vaikeustasot. Mistä mä oon nyt tykästynyt viime aikoina, niin on tää trofien kerääminen. Se tuo vähän uutta ulottuvuutta siihen pelaamiseen itsessään. Joo, mutta siitäkin sitten taas jossain vaiheessa se muuttuu tylliseksi, koska se muuttuu käytännössä työn tekemiseksi. Siis mä kattelin tuosta niinku Redditistä esimerkiksi, niin Skull and Bonesista, niin mitä jengi oli kommentoinut nyt, kun oli päässyt sitten, tiedät sen nämä tehtävät läpi, ja sitten sä aloit pyörittää sitä sun niinku merirosvo-bisnestä siellä, niin jengi sanoi, että osalle on muuttunut niinku, tiedätkö, osaksi sitä etätyökuvioa, mitä ne tekee. Tai osaksi niiden työkuvia. Niin. Et sit kun on saanut normaalit päivätyöt hoidettua, ne kirjautuu sisään, ne käy tekemässä ne parit tehtävät, että saa taas vähän lisää kamaa.
myytävään pirtuun ja huumeisiin ja, tai rommia. Toi on aikamoinen huukki. No niin, siinä on myös tehty pelin osalta jotain oikein. Mutta sitten se muuttuu vittu tylsäksi myös siellä välissä. Siis sehän on, joo kyllä, mutta kaikki tietää myös sen, mitä se on, ja sä menet silti sinne. Niin sun pelaaminen on sitä, että sä kirjaudut 15 minuutiksi sisään, hoidat tehtävät ja tuut veke sieltä ja teet sitten niinku mitä tahansa. Niin, se on mun mielestä vähän nuija. On. Ja no sitten pidä taukoa tietysti, jos tuntuu, että alkaa menee moti, niin sitten pidä breikkiä vähän aikaa, niin kuin Turussa pidetään ainakin välillä. Ja nauti fiiliksistä. Pelaa just niin kuin sanoin, vanha peli uudestaan, muistele niitä hyviä aikoja, eikä vaan sillä lailla, tiedätkö, puolivaloin, että tää on tätä tuttua kauraa. Joo, ja silleen niin nostalgian kautta. Niin, silleen niin kuin hyvillä fiiliksillä. Ja sen takia Top Gun Maverick oli hyvä. Leffa. Joo. Mutta kyllä niinku, mä otin tuosta itse asiassa vielä näitä niinku, mikä tappaa pelaamisen hauskuuden. Mulla on oikeastaan listaus. Noniin. Listaus niinku yleisesti, että meillä oli tää yksi yhteinen että pelit, missä se tehtäväanto on joko liian helppo tai sitten liian epäselvä. Se saa olla vaikea, mutta sen pitää olla niinku oikeasti siis hyvällä tavalla vaikea. Tietysti ihan normaali, mihin törmätään tässä myös, minkä takia Turussa pidetään taukoa, niin on sitten Grieferit, Teamkillerit, matsien heittäjät. Ja siis matsien heittäjät on tietysti niin tällaisia, että ne tulee sisään ja sitten ne perseilee käytännössä koko peli. Griefaaminen menee vähän samaa. Ja ne tarkoituksella niin häviää sen. Eli heittää. Tuo on kyllä perseestä. Juu. Niin se vie pelaamisen hauskuuden. Joo, just männä viikolla, itse tällä viikolla pelannut tuolla Fifassa, EA FC 24 peliä, tätä Pro Clubs modea siellä yhdellä pelaa, niin kyllä se vähän ottaa, tiedätkö, aivoa tossa, kun sä menet johonkin matsiin ja se alkaa just, siellä on omat äijät alkaa juoksee omaan maahan päin ja veskalle syötät, että siellä on joku tyyppi ohjaa, niin se heittää se omiin. Joo. Niin se on niin Joo, siis griefaamista tai matsin tarkoituksellista heittämistä, sillä että siinä ei niinku mitään järkeä. Niin kyllähän siinä niinku hauskuus häviää. Sun tekisi mieli, on ollut internetissä näitä muutamia juttuja, että joku on hermostunut jossain kodiservulla, niin se on IP-osoitteen kautta selvittänyt sit sen, että missä se asuu ja käynyt puukottamassa sen. Niin, Herranjumala. Niin joillekin ihmisille tämmöinen olisi ihan niinku, ehkä ihan kohdillaan. Ja sitten tietysti niinku, mitä täällä nyt on sooloilijat, varsinkin peleissä, esimerkiksi niinku just tää EAFC, minkä sä otit tossa noin, niin kun se peli perustuu kuitenkin siihen yhteistyön tekemiseen, niin sitten joku lähtee sooloilemaan. Siege, sun pitäisi tiiminä hyökätä, kun yksi lähtee sooloilemaan, niin tekisi mieli äänestää se vaan ulos sieltä. Ja varmasti äänestäkin. Joo, ne on ihan varmasti äänestä. Et jos ei muuta, niin sitten teamkillaa sitä niin kauan, että se lähtee veke sieltä. Mutta eikö 3 kuolemasta ne itse pian? Ei välttämättä. 3 taposta siis. Jos teitä on 4 ja te olette yksin sitä yhtä vastaan. Niin, että joo, että vuorotellen sitten. Ja sitten kuudesta rundista kun pelataan, niin neljänä kun sun ei tarvitse katsella sitä, niin kaikki on ihan ok. Mut siis ei, kyllä niinku se tarkoituksellinen niinku heittäminen, griefaaminen, sooloilu, teamkillaaminen, niin kyllähän se vie hauskuuden siitä. Ja tää on yksi semmoinen, niinku, mitä mä sanoin tuossa näistä bullet-kyssärin vastauksista tuohon Counter-Strikeen, niin CS on siis niinku, se on hauska peli pelata hauskimmillaan, mutta se on liian usein paskaa. Joo. Ja se on liian usein paskaa just näiden siis griefereiden, tiedät sä, kaveri, joka luulee itsestään niinku liikoja, niin näiden puolesta. Että sit se, kun sä otat se, toki on varmasti itsekin sortunut jossain vaiheessa siihen, että ottaa liian tosissaan. Sitten on joskus tällaisia tietysti, niinku, että jengi ehkä ymmärtää myös mut väärin. Että en mä ollut missään vaiheessa tosissaan, mutta sitten kun tulee semmoinen pieni ränttihetki siihen väliin, niin joku sen on saattanut lukea väärin. No, että pääsääntöisesti niinku hauskan pitoon siitä. On, joo, ja Sieges itse asiassa myös hyvänä esimerkkinä siellä nyt on rankkimatsit erikseen ja sitten siellä on se casual, eikö se ole vielä? Niin tavallaan just se, että se on casualipuolella tavallaan se ehkä pitääkin ymmärtää, että jos siellä nyt joku haluaa vähän perseillä tai ei välttämättä mene niinku parhaalla mahdollisella tavalla, niin sitten se pitää niinku suodattaa itsekin silleen, että okei, no vittu, miksi mä oon täällä sitten. Mutta rankkipuolella on sitten ihmisiä tai pelaajia, jotka oikeasti yrittää pelata sitä peliä. Et on hyvä tavalla, että olisi tämmöisiä vaihtoehtoja. Joo, totta kai. Ja tämä olisi myös EA:n puolella hyvä, koska nyt siellä on yksi ainoa pelimode, missä voit yksin mennä pelaa, ottaa jengiä messiin siihen. Ne on joku sillä, että ne pelaa kunnolla tai sitten ne ei pelaa. Se on vähän tommoista. Joo, ja siis mun mielestä pitääkin olla noin. Mutta voithan sä totta kai mennä niinku pitää hauskaa myös sinne rankediin. Että ei se tarkoita sitä, että... Mutta se voi vituttaa taas muita. No, sitten sä tavallaan saat niinku vähän ammut omaa nilkkaa itse, saat sitä, mitä sä oot itse tuossa huutanut just takas. Niin, se on vähän riippuu siitä, että mitä sä pidät niinku hauskanpitona. Silleen, että sä voit yrittää totta kai voittaa, mutta tehdä siitä itsellesi niinku miellyttävää. Joo. Niin mutta perseily on sitten sitä mä tarkoitan. Ei mä tarkoita perseilyä. Niin. Että sä hävit tahalleen tai teet niinku...
Siihen kasuaalit on mun mielestä niin oikeasti tarkoitettu. Niin, ja se pitäisi kyllä. tehdä selkeäksi se niin ero siinä. Joo. Tästä ei tarvitse tulla pelaa ollenkaan. Niin, se on just näin. Oikeastaan, niin, just näin. Ja sitten viimeisenä niin kuin mikä tappaa hauskuuden, niin osaat sä arvata. Etkö? Lagit, bugit, serveriongelmat ja paskasti tehdyt pelit. Niin, mä voisin käyttää tässä jälleen esimerkkinä siitä paskasti tehdyistä peleistä, niin Skull and Bones. Ihan oikeasti. Ei nyt lähdetä tuntiin ränttää siihen. Ei missään tapauksessa, mutta muistutetaan niinku kaikki, että siinä vaiheessa, kun sul lyö niinku kone pelin vuoksi bluescreeni, tai sit niinku peli heittää sut ulos serveriongelmien takia, tai jonkun muun lagipätkäisen takia, tai se, että se peli ei niinku vittu pyöri tasaisesti, niin kyllähän se vie hauskuuden. Totta kai. Sulla on joku bossifightti kesken ja sit yhtäkkiä silleen, kaikki jäätyy ja sit sä palaat koneesta työpöydän. Ja sit oot vaan silleen, no niin. Okei sitten. Niin. Ja sitten jos ne on vähän vaikeampia bosseja, mitkä oikeasti vie aikaa, niin sehän on oikeasti ja siis mulla on oikeasti tähän, tiedätkö, niinku muisto Skull and Bonesista. No. Ai tommonen. Joo, tää niinku kuvailee sitä. Joo. Mut kyllä näitä on. Näitä on. Näitä riittää. Tästäkin voisi jauhaa taas niinku seuraavat 3 tuntia. Heittämällä. Mutta mennään eteenpäin. Pidetään pikku breikkiä ja sitten katsotaan vähän tämän vuoden kannattavinta ostosta pelirintaman puolella. Tai ostoksia. No sekin. Kyllä. Palatta kohta. Sitten hypätään viimeiseen aiheeseen, eli 24 kuluva vuoden, siis kannattavin ostospeli rintamalla. Niitä voi olla yksi tai niitä voi olla useampi. Kyllä, eikä tarvitse olla pelkästään peli, vaan voi olla pelilaite, väline, laite, ihan mitä mieleen juo. Sliivisukka. Hoi. Laitoin tossa muuten tilaukseen sekä pelisukat että gaming sleevi. Ne oli vaan 350 €. Joo, tää jää sitten viimeiseksi jaksoksi tämä. Yes. No mutta, oman fiiliksen pohjalta tämän vuoden kannattavin ostos tulee olemaan ehdottomasti Metal Gear Solid 3. Eiku minun. Uusiksi tehty versio. Joo. Mutta se on vaan sun. No se on vaan mun. Ja mun mielestä pääsee hyppää taas niin kuin ajassa taaksepäin ihan kunnolla parannetulla grafikoilla. Ja tää on esimerkki just sellaisesta asiasta, millä saa fiilistä edes vähän parannettua pelaamisesta. Tulee jotain semmoista, mitä sä oot ottanut pitkään, vähän poikkea muusta. Ja tällä se niin kuin lähtee liikkeelle taas. Mihin 1 ja 2 jäi? No niitä ei tullut vielä. Elikkä ne aloittaa loogisesti, mitäs niitä on 5 tullut, niin ne aloittaa 3. No siis periaatteessa 3 on se niin kuin the storyn sillä tavalla alku. 1 ja 2 on niin kuin menee way back, niistä ennen on tullut taas muita osia, mitkä kertoo taas niistä pohjastoriin. Ja 3 on niinku se, mistä periaatteessa koko homma lähti liikkeelle. Okei, eli tää menee niinku tyyliltään siihen George Lucas-maailmaan. Eli aloitetaan 4, mennään 5, 6, ja sitten ollaankin silleen, hei, tehdään ihan eka. Me unohdettiin vittu story alku täältä. Sitten käydään 1, 2, 3, silleen vähän tiedät, se kenkälusikan kanssa väkisin painetaan se sinne istumaan storyin. Ja sitten hei, tehdään 7, 8, 9. Ja sitten tietysti niinku 10, 11, 12 ja sitten lähdetään siihen vitu feministitouhuun, mitä Disney tekee tällä hetkellä. No niin. Palataan takaisin. Ota, mistä sä tosta? Ota. Ei, tää, toi. No niin, vähän rauhoitutaan vähän. No mikä? Sua vaiva. Läpä, vitsi. Mikä sulla olisi nyt semmonen oma, ensimmäinen niistä? Haluatko sä arvata? Skull and Bones. Joo. Ei, se on mennyt. Älkää tehkö sitä. Ei, please, älkää. Metal Quest 2. Vai 3? Ei, kun 2. Häh? Joo. Siis, koska 3 on nyt, tiedätkö, se on niiden lippulaivatuote. Ja sä pääset VR-maailmaan äärimmäisen halvalla käsiksi. Sä pääset 200 € VR-pelien maailmaan. Okay. Sen takia mä suosittelen Metal Quest 2. Käykö noin konsoleihin myös? Käy, mun mielestä. Niin, joo, koska mullahan on myös tässä seuraavana Metal Quest 3. Niin, sulla on 3. Joo. Mutta sitten taas jos Metal Quest 3 alkaa 600 €. Se alkaa, joo. Niin Metal Quest 2, kun sä saat niinku 200 €, niin VR-maailmaan sä pääset tutustumaan oikeasti laadukkaasti. Hintalaatusuhde ihan loistava. Sen takia mä suosittelen Metal Quest 2. Ja pääsit hyppäämään. Joo, mä en ole ihan näin malleihin tai versioihin sillä tavalla hypännyt niin kuin tarkemmin, että mä en tiedä mikä se suurin ero 2 ja 3 välissä on, mutta paljon huhut puhuu siitä, että 3 olisi niin kuin
ihan helvetisti parempi. Ja sen tietysti hintakin kertoo, että jos se siellä 600 on ja siitä ylöspäin, niin siihen joutuu vähän fyrkkamassia laittaa säästöä, että sitä ei ihan heti seuraavan päivän lähdetä hankkimaan, mutta joo, niin kuin mä tässä pitikin sanoa just tähän VR-maailmaan, kun hyppäsin, mä kokeilin niitä sun Quest 2 tuossa jokunen päivä, viikko takaperin, niin onhan se ihan helvetin siistiä. Niin siitähän pääse mihinkään. Se on just näin. Oot sä sitten kauppakassalla tai fancy dining ravintolan kokkina, yrität pitää pakettia kasassa. Tai sitten VRC-autoratis. Niin. Ei siis ihan uusi maailma. Ihan uusi ulottuvuus. Ja mä itse asiassa pikaisen vilkasin tosta, mikä on MetaQuest 2 ja 3 niin kuin pääsääntöiset erot, niin 3 on paremmalla resoluutiolla, mutta toisaalta onko se suuri ero? No ei varmasti niin kuin mitään ihan älyttömän suurta eroa. Sitten yksi tietysti, mikä nostaa niin kuin hintaa, tai oikeastaan 2 asiaa, mitkä nostaa sit hintaa 2 ja 3 välillä niin suureksi on se, että MetaQuest 3 on niin kuin tehokkaampi prosessori. Niin, se pystyy prosessoimaan sen pelitiedon paljon niin tehokkaammin sinne laseihin. Mutta kuinka paljon sä havaitsit MetaQuest 2 ongelmia? Tökkimistä tai jotain sellaista? Että ei yhtään. Niinku, ei kannata turhaa laittaa 3-kertaista hintaa kiinni sen takia, että sä saat pikkasen paremman resoluution, kun sulla niinku pääsääntöisesti kone kuitenkin pyörittää niinku se valtaosan siitä niinku pelistä. Se on niinku se isoimmat erot siinä. Ja kolmas on sitten se, että tietysti MetaQuest 3 yritettiin saada vähän haastajaa sitten taas Applen tälle Vision Prolle, niin saataisiin sitä niin AR-maailmaa. Eli sulla on enemmän kameroita, että se niin kuin artificial reality olisi niin kuin se juttu MetaQuest 3. Mutta kuinka paljon sä tarvitset sitä VR-pelien pelaamisessa? Et yhtään. Että yritäpä nyt ajaa rallia silleen, että sä näet sun olohuoneen sitten kun lasien läpi samalla kun sä painat jotain Jyväskylän Ounin pohja erikoiskoetta, niin et sä tee sillä mitään. Se on siihen kaikkien niinku oheistoimintaa, mutta niinku oikeesti siis mun vahva suositus on MetaQuest 2 tälle vuodelle. Saatte vielä halvalla päästä kokeilemaan. Mä ostan ton täysin, koska se on hyvä myös hypätä katsomaan, miltä se on se homma, ennen kuin sä paat 6 huntia tai enemmän siihen tai enemmän, nimenomaan just näin. Kyllä mä kattelin tossa joskus silloin way back jotain HTC Vivea tai niinku muuta. Et sit kun niissä on hinnat, että se lähtee sieltä niinku 600 eurosta ja yläraja taitaa olla niinku 2,5 tonnissa. Joo. Niin kuinka paljon sä saat siinä lisää? Jonkun verran varmasti, mutta niinku kokeiluun, niin ottakaa mieluummin se metan pari satku kokeilu siinä. Ja Quest 2, nämä on myös langattomat, eikö? Niin on. No sit mulla oli listalla toi Switch 2 Nintendolta, mikä alun perin piti tulla siis loppuvuonna, mikä siirtyi sitten kevääseen 2025. Se olisi nimittäin varmasti lähtenyt monen messiin tuossa joulumarkkinoiden aikaa. Sea of Thieves, pakko nostaa esille. Ainakin meikäläisen varsinkin siis kun se tulee konsolille nyt jakoon. Niin. Joo, ja 30. huhtikuuta on sitten ajankohta, eli ihan kohta puoli, kun meikä lähtee. Tässä vaiheessa kun äänitetään, niin siihen on 1,5 kuukautta vähän aikaa. vähemmän. Vähän vähemmän. Joo. Ja siinä vaiheessa, kun tämä tulee ulos, niin se on ihan pari viikon päässä. Kyllä. Se on sitten Soudelle sotaa. Kyllä. Mä oon kattonut vähän niin ei Soudelle, vaan Soudelle sotaa. Soudelle, niin. Mutta katoitko niitä Sea Shanties juttuja? Niin kyllä se on Soidellenkin sota. Niin varmasti. Joo, sun kertoman perusteella ainakin, että siinä pystyy niinku tehdä minkälaista bändi. Juuri. Mutta joo, kyllä siinä on niinku siinä on oppimista vielä varmasti siihen niinku alkuun. Yep. Joo, mitäs sulta löytyy sitten? Oliko sulla vielä? Mulla on ihan pelejä sitten. 2 kappaletta. Okei. Toinen on mainitulle VR-headsetille niin yksi uskomattoman siisti peli, mitä mä tuossa kaverin kanssa on nyt. Itse asiassa Dadin kanssa ollaan pelattu, niin tää oli tää luvattu lentoaiheinen juttu. Eli VTOL VR. Meikäläinen on kuule ollut tuolla Danger Zoneilla niinku ihan heittämällä. Pääsee no tietysti koneethan ei ole nimetty ja numeroitu oikein, koska ei ole lisenssejä. Mutta siellä on oltu F-18, sitten on oltu F-35 puikoissa ja viimeisimpänä Tomcati. Miten sä millä sä ohjaat sitä? Sä ohjaat niillä VR-ohjaimilla sitä. Ai niin siis näillä puikoilla käytännössä. Aivan. Onko se sit sä hallitset, siis se ei ole sellainen. Ei kun niin tietenkin, onko siellä jotain Joo, sulla on oikealle kädelle sulla on joystick, millä sä ohjaat konetta. Vasemmalle kädelle sulla on kaasu. Ja sitten tietysti sä hallitset siinä koneessa kaikki itse. Niin. Sun täytyy tietää niin saada se ilmaa. 5 miljoonaa nappia siinä ympärillä. Ei nyt 5 miljoonaa, mutta siis opeteltavaa on. Mutta se oli siisti. Varmasti.
oikeesti. Vahva suositus. MetaQuest 2, VTOL VR siihen. Ja teistä jokainen pääsee katsoa, että millaista on olla Tom Cruise Top Gunissa. Joo, se on kyllä. Mikä siinä on niinku, siis ajatus? Sä vaan tiputtelet jengiä siellä, vai onko se enemmän simulaattorityyppinen vai? Onhan se tietysti niinku, vähän simulaattorityyppinen. Sulla ei ole sitä 5 miljoonaa nappia siellä, mutta sun täytyy aika paljon tehdä ennen kuin sä saat se koneen ilmaan. Ja sit sä voit ottaa air-to-air battleja tai sit sulla on jotain vihukaupunkeja, mihin sun pitää hyökätä ja pommittaa niitä tai ampua konekivärillä tai raketeilla, niin kaiken näköistä löytyy. Se on tehtävää, mistä voit valita ja todella monipuolinen. Sitä päivitetään koko aika, sinne lisätään koko aika asioita. Että siitä kokeilemaan. Joo, tää on siis, kyllä VR varmasti tulee löytää niin kuin meikäläisenkin kotikonnulle tässä ihan. No en nyt lupaa mitään lähitulevaisuutta, mutta sillä tavalla ehdottomasti pakko saada semmoinen lisä kyllä, koska tossa ja sitten kun sulla on lapset tietysti vähän vanhempia, niin sit kannattaa joo, ja just nimenomaan toi on niin kuin, puhuttiin siitä, että miten ei hauskaa tää pelaaminen tällä hetkellä on, kun tulee sitä samaa paskaa nyt tuutis tulos koko aika, niin toi on niin kuin se, millä siitä saa taas vähän jotain uutta. Joo, ja viimeinen vinkki meikäläiseltä. Noniin. Helvetin sukeltajat. Eli Helldivers 2. Noniin. Oliko tämä nimenomaan näin, että tämä tuli pleikkarille ja tämä on ollut nyt todella pinnalla tällä hetkellä. Ja se, mitä tuossa itse on Helldiversia pelannut, niin siis siihen rahaan nähden, mitä se oli. Se oli todella vähän. Voin sanoa, että ei ollut 60. Ei ollut 120. Taisi maksaa mun mielestä 17 €. Aha. 340 on PS Storessa. Joo, PS Storessa varmasti näin. Joo. Ja siis hauskaa. Se on niinku ihan ehdoton. Hirveä räiskintä grindaaminen. Kaikenlaisia robotteja ja ulkoavaruuden noita ötököitä vastaan. Niin. Se on semmoinen niinku aivot närikkaan, tiedät sä. Onko näin? Ja se on, en usko kyllä. Ei. Kun tiedät sit kun tulee liikaa kaikkea kamaa vastaan, liikaa ihmisiä, elukoita ja ötököitä ja robotteja ja muuta, niin ei se ole enää niinku semmoista, tiedät sä, kyllä se joudut vähän kelailemaan siinä asiassa. Pyhpah! Se on nappipohjaa, luoja, ohjaaja ja kaikki mahdolliset airstrikit niskaan, niin sillä mennään. Mä ajattelin, tuossa kaveri laittoi itse asiassa pikku reelsin tulemaan siitä, että joku oli ottanut tällaisen Mortar Centryn pelkästään itselleen käyttöön, tai 4 kappaletta niitä. Että se olisi niinku tämmöinen uusi meta. Niin lähdetään kokeilemaan sitä seuraavaksi, että nakkelet ympäröivä alueen, niin ihan täytteen niitä Mortar Centryä ja koetat selvitä sitten hengissä siitä omasta tulituksesta. Mikä siinä on? Ihan lyhyesti sano vähän, kerro mitä se niinku, mikä peli se on, siis, mitä siinä pitää tehdä. Helldivers on käytännössä tällainen, sä oot puolustamassa maapalloa, tällaista niinku super-earttia ulkoavaruudessa. Kaiken näköisiltä maapallon tulevaisuutta uhkaavilta olennoilta. Avoimen maailman peli. No siis ei. Sulla on vähän samantyylinen kuin Sea of Thieves, kuin Skull and Bonesissa, eli sulla on se sun alus, missä sä oot, ja sitten voit mennä paikkaan X, Y tai Z, ja valita aina maapallon, mistä sä valitset, tai planeetan, ei maapallon, vaan planeetan, mistä sä valitset sen tehtävän, että mitä sun pitää tehdä siellä. Sulla on eri variaatioita niistä tehtävistä. Sun täytyy pelastaa jotain tiedemiehiä tai työntekijöitä, tai sun täytyy käydä lataamassa jotkut tiedot jostain pudonneesta podista, tai sun täytyy käydä tuhoamassa jotain ötökkäbeissejä tai tällaisia. Niin näiden ympärillä. Mutta sitten Helldivers ei kuitenkaan ota itseään liian vakavasti, vaan ne tietää, että ne on sellainen huumoriräiskintäpeli. Niin siihen se toimii. Joo, ja hintakin kertoo sen tietysti. Ja ne ei myy sitä vittu 120. Oota, mä unohin ton. Noin, se on taas sensuroitu, niin ei tarvitse antaa palautetta. Joo. Okei, kyllä. Siis mä ymmärrän kyllä. Joo, ja siis oon mä niinku pätkiä nähnyt tuossa somen puolella tuosta pelistä, mutta sen verran on nähnyt, että ei ole meikäläispeli se. Sun pitää kokeilla. Ei välttämättä. Pitää. Pakko. No voidaan kokeilla joo, mutta en lupaa mitään sen enempää. Lupaat. Lupaat. Sä hommaat sen. Kyllä. Tuut mun ja sit tuut meidän Korson vahvistuksen Teemun kanssa pelaa. Korson Teemu kuulostaa hirveän kokoiselta kaapilta. Tai sit Turun Masseli. Vai Marantus? En vai Marantus. Vai Migis. Tusseli. No mut hei, mennään eteenpäin vielä. Mulla on pari tässä. Puhelimelle soveltuva Blackbone One. Tämmönen pidike-tilakka käytännössä. Peliohjain siis kyseessä. Ja kerrottu oleva hyvä. Tämä mobiilipelaaminen on tässä nyt tekemässä tämmöistä isoa kaappausta ja nousua.
Mikä tuossa on ilme? Tää on epäilevän hyväksyvä. Joo. Se on sellainen maybe. Vai en aio hyväksyä tätä juttua? Sanotaan nyt, että pitäisi käydä ehkä kokeilemassa itse, ennen kuin pystyy antaa näkemykset. Mutta tästä mä en anna lupaus. Toi kasapaskaa jää mun puolesta kauppa. Mulle hintatietoja mulle ei tässä muuten ole, mutta liikaa. Mut joo, siis puhelimeen sopiva. Sä paat puhelimen semmoiseen kuoreen, telakkaan, mikä se nyt ikinä onkaan. Sitten sulla on käsikonsole-tyyppiset kapulat siellä ruudun ulkopuolella molemmissa sivuissa. Vähän kuin toi sun Switchi tuolla. Ja Androidit, USB-C, iPhoneit tukee siis näitä puhelinmalleja. Ja tietysti ehkä se suurin tässä nyt, kun ollaan maaliskuun puolta väliin hiotaan tässä kohta, niin Call of Duty Warzone Mobile ollaan launchaamassa tässä maaliskuun 2. päivä. Voi vittu. Ja Activisionin mukaan jo, ainakin viikko sitten, kun mä oon tätä uutista raapustellut ylös, niin 50 miljoonaa pelaajaa jo rekisteröitynyt messi näihin karkeloihin. Eli mobiili. Juu. Joten meihemiä on tiedossa. Ja en mä tiedä, mikä sen kivempaa kuin lounastauolla sä vedät tosta siis jonkun safkan naamari ja avaat hetkeksi puhelimeen ja paat sit Verdanski tulille. Käyt ottaa Verdanskis pannuun ja sit jatkat päivää siitä hyvillä fiiliksillä. ei siis, niinku me puhuttiin tästä sun kanssa, että varsinkin nämä vanhat muistot, tiedätkö, kun hyppäsi ensimmäistä kertaa Warzone ja Verdanskiin, niin pelit kesti sellaista puolesta tunnista 45 minuuttia. Niin tässä nyt lähdetään taas haneen siitä, tiedätkö, niin kuin, että pikaseen dösärillä joku 50 minuuttia väännät jotain Angry Birdsia. 3 dösär meni ohi. Joo, väännät siellä pikkusen Verdanskissa ja yrität päästä Gulagista kerrankin ulos, niin ei saatana. Ei hyvä päivä. Mutta siis järjetön määrä pelaajia on siis 50 miljoonaa on ihan älyttömästi, mutta siitä huolimatta niinku läpällä käynyt jengi. Siis joo, no varmasti joo, mutta kyllä niin. Kuinka moni todellisuudessa pelaa? No en mä tiedä. Verdanski on tietysti mäppinä semmoinen, mitä moni haluaa takas tällä hetkellä. No nehän toisen nyt takaisin. Joo, mun mielestä se on tullut jo. Okei, vanhat mapit takaisin, mutta ei sytyttänyt enää. Okei. Toikohan ne kaiken vanhan muun muassa messissä niinku koodarit ja kaikki nämä ongelmat. No se on loputon suosi juttu se, sieltä ei aina vältytä niitä. Mä en tiedä, miten puhelimella hoituu tommoset niinku cheattaus-appit ja kaikki muut, että onko se mahdollista, mutta ja muutenkin se, että jos joku puhelin, niin miettii vaikka omaa, että tähän ne kapulat niin kuin sivuille, mulla onko tää iPhone 14 ehkä, niin en mä niinku kodia täällä pystyisi välttämättä pelaamaan. Tuumakokoa mä en nyt muista paljonko tää on tässä, mutta se ei ole ihan yhtä iso kuin tuossa Switch kuitenkaan. Niin. Mieluummin sitä. Mutta eipä Switchkään iso. No ei se on, mutta siis no tietysti niin, homma tommonen Switchin kokoinen laite taskuun ja yritä puhua sillä. Niin. Se on siinä. Niin. Joo, mutta tämmönen jakso nyt sitten kauden avajaiseksi. Oltais voitu aloittaa ehkä tuolla viimeisellä Call of Duty Mobilella. Oltais saatu paskat pois jaloista pyörimästä ja sit siirtyy vasta näihin hyviin asioihin. Niin, vähän jäi huono fiilis. Joo, todellakin. Eli me ei siis suositella mobiilikodia ollenkaan. Me suositellaan teille VTOL VR. Tää on taas tietysti se juttu, mitä ei ole kokeillut, niin voiko hei, mä oon kokeillut se koneella, mä oon kokeillut se pleikkarilla, paraneeko se puhelimella? Vittu ei. Mä voin 2 laitteella 3, niin voi sanoa, että ei toimi. Et otetaan tästä nyt, hommatkaa MetaQuest 2, se on meidän vahva suositus. Hommatkaa VTOL VR, kokeilkaa Helldiversia, koska se on hauskaa. Skipatkaa Skull and Bones, skipatkaa Kodimobiili. Niin no MGS, Metal Gear Solid. Sen mä voi hyväksyä. Plus VR muut kokemukset. Joo. Siellä on muitakin kuin VTOL. On, mutta VTOL VR on vahva suositus. Joo, ainakin sulla. Juuri niin. Kiitos tästä seurasta. Jatketaan sitten seuraava kerran kakkosjakso kohti ja meikäläinen tosissaan silloin tähtäimessä näissä bullet-kysymyksissä. Jotain ajankohtaisia juttuja ja sen verran voidaan paljastaa, että leffamaailmaa, sarjamaailmaa ja ehkä peli-musapuolelle pyörähdetään. Kyllä. Tervetuloa ensi kerralla kuuntelemaan. Visees. Hei. Kiitos. Hei moi. Hey.